Mulla meni tässä just 40 000 tilaajaa rikki. Kiitos paljon! Ja mä oon täällä nytten Juhanan kanssa kuvaamassa spessuvideoa! Niin kuin ehkä joku muutama ihmistä saattaakin muistaa, niin mä kuvasin mun 100 tilaajan spessuks. Tän sinä sanot, minä teen haasteen, joten mä ajattelin, nyt vois olla hauska tehdä tää vähän niin kuin uudestaan. Eli me laitettiin tällä kertaa YouTubeen sellainen kysely, että te saitte ehdottaa meille näitä haasteita. Ja mistä silloin ne haasteet muuten tuli, kun silloin ei sulla varmaan ollut niin paljon seuraajia? Mä en tiedä, mä vähän itekin mietin. Ja nyt me Juhanan kanssa valkataan niistä joitakin ja silleen, jotkut me tehdään vaan niin kuin toinen ja jotkut tehdään molemmat ja tälleen. Meidän ensimmäisenä haasteena on kummankin syödä sitruuna ilman, että me ilmeillään. Miltä kuulostaa? Tosi hyvältä. Me nyt jonkun verran yritetään syödä tätä ja ei saa ilmeillä. Okei, okay, ääni. Mitä tää syödä? En mä tiedä. Ei saa ilmeillä. 10 seconds later. Kyllä minä. Siis nam nam hyvä on. Mä tulin näistä. Tää ei ollut niin paha, mitä mä olin ajatellut, mutta ei tää kyllä enempää pysty. Mä valkkasin Juhanalle haasteeksi, että sen pitää juoda vettä ylös alasin, joten Juhana menee nytten tohon. Ja tässä on nyt vesimuki ja pilli. Ja hei, tää oli siinä mun ja Eveliinan tekemässä ykkösosassa tää sama haaste. Joten nytten Juhanan vuoro on päästä kokemaan tää. Okei, okay, no niin siinä. No niin, siitä juo. Hyvä! Vähän oot saanut jo. Kyllä, tuo silmi! Tule! Moi! Tuut sen emman myös juomaan. Oho, sä oot juonut noin paljon! Miten? Tää on hauskaa. Oikeesti, mitä? Mitä? Silmät niin kuin näette on ihan rikkiä. Hyvähän tää oli. Joo, elikkä Sannilla on tämmönen seuraava haaste ja se on mene kadulle huutamaan tonttulakki päässä hyvää joulua. Oikeesti. Me tultiin nyt oikein tänne torille, että täällä varmasti olisi paljon ihmisiä, joten tehdään tää. Tuolla takana nyt on ihan kivasti ihmisiä, joten... Hyvää joulua! Nyt en kostoks tästä, vaan annan Juhanalle haasteen. Sun pitää syödä ruohoa ja huutaa, että mä oon lehmä. Sit kun tulee ohikulkeita, niin sitten... Pitäis mun niinku oikeesti huutaa se kovaa, niin kun sä hoit... Joo, pitää. Okei, okay. Millä mä saan tehdä tän? Sit kun tulee ihmisiä. Tuolta tulee. Hyvä. Nyt valmis. No niin, hyvä Juhana, hyväksyntään. Seuraavaksi te olette ehdottanut, että käykää ostamassa kaupasta joku uutuus tai joku herkku, mitä ette oo ikinä maistellut, ja arvostelkaa se. No niin, uutuusherkun etsintää. Täällä on herkku, nyt mistä me tiedetään, mikä on uutuus? Kato, mitä kieltä? Arabiaa. Tää on Venäjää, tää on arabiaa. Hei, voiko mä sitä ottaa dumleen tota mansikkaa? Joo, mä hangan. Eli näitä. Tuoksuu perus dumlelta. Joo. Tää on hyvä. Mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon tästä. Tässä siis oli vähän mansikamakua, mutta oli muuten vaan dumle. En mä tästä syö eri kysymys. Mun mielestä tää oli hyvä, että silleen ihanaa vaihtelua niihin normidumleihin, joten 5/5. Ehkä tää on saisi 3,5/5. Joo. Mä otan nytten tällainen haaste, että kumpi laittaa enemmän vaahtokorkkeja suuhun ja sitten kumpi häviää, niin sille tulee rangaistus. Ja tässä on meidän vaahtokorkit. Ja mä ajattelin, että se joka saa vähemmän tungettua näitä vaahtokorkkeja suuhun, niin joutuu soittamaan pilapuhelun jollekin kaverille silleen, että sen suu on täynnä noita vaahtokorkkeja. 1. 2. Tuntuu hyvältä.
Hampaille vaatteet kyllä tapahtuu. Neljä. Neljä. Mulla ei mene enää. Seuraava. Ei pysty enää. Okei, okay, Juhana joutuu nyt soittaa. Moi! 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 Seuraavana haasteena, että mun pitää laittaa vettä kulhoon ja juoda se tyhjäksi samalla tavalla, miten koirat juo. Joten nyt täytetään tää. Tässä on nyt mun vedet ja nyt en juoda. Hän höytä net. Ei koirti vaan noin. Pitää kun pitää kielellä. Joo, pitää. Sun pitää oikein nuolla sitä. Siis ei tule ihan mahdoton tulee päivän vaan. Sä näet vähän jotenkin vähän epäilyttävämmältä. Mitkä mielipiteet? Huono olo. Seuraavaksi nytten Juhanan pitää poimia omena vesiämpäristä ilman käsiä. Haetaan omena. Siitä sitten. Me nyt tehdään vähän ekstraa, eli Juhanalle sidottiin silmät, niin se ei myöskään näe, missä tää omena on. Noniin. Oota, mä laitan sinne. Noniin. Noniin, nyt saat. Tossa on. Onko helppoa? Se on ihan siinä pinnalla. Koppa! Vitsi. Oot koskenut siihen jo. No onko vaikeampaa mitä luulit? On! Hyvä! Ei siinä mennyt edes kauaa. Juhana nyt sai valita mulle seuraavan haasteen, eli juokse talo ympäri ja huude samalla, että minne mun parsakaali hävisi. Oh my god. Toivotaan, että tässä nyt ei hirveästi ole ihmisiä, mutta mennään. Minne mun parsakaali hävisi? Minne mun parsakaali hävisi? Minne mun parsakaali hävisi? Minne mun parsakaali hävisi? Sitten viimeisenä teidän ehdottomana haasteena meidän pitää kaataa jääkylmää vettä Juhanan päälle. Ja siis mä oon joutunut kokeet tän ainakin 2 kertaa, joten nytten on Juhanan vuoro. Tässä on meidän niin kylmä vesi, mitä me nyt saatiin, joten ootko valmis? En, ei kun olen. Joo, nyt sitten. Tän. Tuntuu. Kyllä. Kiitos vielä teille tilaajille ja käykää ihmeessä seuraamassa mua Instagramissa, koska siellä te pääsette osallistumaan sitten näihin mun joihinkin juttuihin. Ja kiitos Juhanalle. Kiitos märkyydestä. Kiitos sulle, kun sä katsoit tämän videon. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Oikeesti käykää heittää Juhanalle propsi, miksi sanoa propsit? Mitkä propsit? Tuonne suorittaa näitä ihan sika hyvin. Niin kun... Joo, teki.